No niin, ja Salon-Petri täällä taas tervehdys kaikille, ja niin kuin maisemasta näette, niin lunta tulee ja vihmoo, ja täällä on nyt sitten syyskauden seisontakauden lopettaja, sitten on 17. päivä 12. torstai, ja tänään ollaan sitten viimeistä kertaa. Mutta paljastettakoon nyt yksi salaisuus, miksi se Salon-Petri on ollut täällä niin aktiivisena. Minulla on 3 asiaa, jota pyydän teitä katsomaan internetistä teidän oman vakuutusyhtiön tai työeläkelaitoksen kohdalta tai Kelan kohdalta, että löytyykö semmoiset sanat kuin vakuutuslääketiede, vakuutuslääketieteellinen arvio, vakuutusoikeudellinen erityistuomioistuinjärjestelmä näiltä sivuilta, joita teidän yhtiö edustaa vakuutusasioissa. Se, miksi itse olen tästä aiheesta kiinnostunut, johtuu siitä, että vuodesta 1997 lähtien olen tutustunut tämän talon organisoimaan lainsäädäntöön käytännössä, ja sen takia nämä 3 asiaa, vakuutuslääketiede, vakuutuslääketieteellinen arvio, vakuutusoikeudellinen erityistuomioistuinjärjestelmä ovat minun sydäntä läheltä, mutta älkää uskoko puhuttua sanaa, vaan katsokaa netistä oman vakuutusyhtiönne kohdalta, miten hyvin ne kertovat näistä. Mutta ei tässä vielä ihan kaikki. Katsokaapa, mitä näiden sanojen kohdalta löydätte tietoa alavalvovasta finanssivalvonnasta, eli FIVAn kohdalta. Kiitoksia, ja palataan 2010 taas asiaan.